Tervehdys rakkaat lapset, teistä moni kyselee, milloin mä oon menossa inttiin. Tai no, kanavaa vähän pidempään tilanneet varmaan pystyy arvaamaan, että mä sain C-paperit. Onhan mä nyt aika kehari. Tässä teille tarina kutsunnoista ja C-papereista. Kaikki alkoi siitä, kun mä kävin kutsunta terveystarkastuksessa. Siellä tehtiin samat jutut kuin yleensäkin terkkarilla, eli pituuspaino, ja sitten se täyttäen sen ihmeen lapun, missä kysytään, että oletko juonut alkoholia? Oletko juonut energiajuomia? Mä oon vastannut niihin kyselyihin sen jälkeen aina, että en oo käyttänyt mitään, kun kolmosluokalla myönsin, että mä olin kerran juonut yhden ES, ja mulle pidettiin joku puolen tunnin pituinen puhe siitä, miksi energiajuomat on vaarallisia ja kuulusi jättää kaupan hyllyille. Tällä kertaa terveydenhoitaja varoitteli kannabispsykooseista ja kertoi Mulle, että hän kirjoittaa mulle suosittelun C-papereihin ADHDn ja uniongelmien takia. Periaatteessahan mä olisin halunnut mennä armeijaan, tai silleen mulla ei oikeastaan ollut mitään mielipidettä sitä kohtaan, että jos ne sanoo, että mä menen, niin sitten mä menen, mutta jos ne sanoo, että mä en mene, niin sitten mä en mene. Mutta toisaalta kyllä mä ymmärrän, ettei sinne oteta mitään vammaisia perseilemään, enkä mä olisi varmaan edes nukkunut koko aikana, vaikka moni kommenteissa kertookin, että se olisi korjannut uniongelmat. Tästä tuli mieleen, että kun kerroin lääkärille, että mä en saa unta, mulla annettiin risperdalia, joka on psykoosilääke, jota käytetään skitsofrenian hoitoon. Tällä lääkärillä taisi itsellä olla psykoosit, koska kun mun piti käydä lääkärissä uudelleen, ne oli salakavalasti vaihtanut sitä sairaalaa, mihin mun olisi pitänyt mennä, jolloin mä myöhästyin ajalta ja sain sakot ja sitten se lääkäri soitti mun mutsille ja raivosi ihan kunnolla. Ne mua ei itsessään haittaa. Tai on mitenkään eka kerta, kun mä oon unohtanut mennä hammaslääkäriin tai pistänyt herätyksen väärään aikaan, mutta miksi v***sa se soitti mun mutsille, eikä mulle? Mutta psykoosista toiseen saapui päivä, jolloin itse kutsunnat oli. Jusu heräsi aamulla aikaisin ja matkasi kohti kutsuntoja. Tässä vaiheessa mä aion vielä gromilla ja ette uskokkaan kuinka ikävä mulla on sitä pyörää. Se ei kuluttanut yhtään mitään, eikä se ollut koskaan hajalla, toisin kuin Mondio, joka tälläkin hetkellä nakuttaa niin virusti. Mä olin paikalla ajoissa, mutta myöhästyin, koska arsi oli väärällä puolella rakennusta ja mun piti opastaa se oikealle ovelle. Tämä meni silti huomattavasti paremmin kuin monella kaverilla, jotka ei aamulla vaan jaksanut herätä ja sitten tuli poliisiautolla paikalle. Siellä me kaikki koskin 2001 syntyneet sitten istuttiin isossa luentosalissa. Meille kerrottiin vähän mitä tulee tapahtumaan ja mitä puolustusvoimat on, jonka jälkeen meidät päästettiin syömään. Ruokana oli jotain peruskouluruokaa, mutta ainakin me kaikki saatiin kahvia ja pullaa. Ruoan jälkeen me mentiin takaisin sinne samaan saliin, josta me yksi kerralla kutsuttiin eri huoneeseen, jossa joku iso heepo määritti, minkä kirjaimen me saadaan paperiin. Kun tuli mun aika mennä haastateltavaksi, multa kysyttiin, että uskotko pystyväsi armeijaan? Joo, mä vastasin, en mä tiedä. Koska mistä, mistä mä tiedän, pystynkö mä menemään armeijaan, kun enhän mä oo edes ollut siellä. Sitten multa kysyttiin, että kuka sen tietää, ja käskettiin uudelleen paikalla olevan lääkärin luokse. Koskissa on aika paljon vammaisia, joten mä joudun odottamaan aika pitkään, että mä pääsin lääkärin puheelle. Mutta lopulta, kun mä pääsin sinne, lääkäri totesi todella nopeasti, että kyllä sä aika vammanen oot, ja pääsin lähtemään. Tässä oli mun c kokemus. Ja kaikille, jotka C-papereita haluaisivat, voin kertoa, että mun kaveri sai C-paperit, kun uhkasi ampua kaikki, jos saa asensa käteen. Eli varmaan toimii. Tilaa kanava tai saat kiveskiertymän.